Hyvää huomenta. Meillä on täällä tämmönen neiti aurinkomansikka tänä aamuna. Mansikka aurinko, joka antoi ukinkin nukku pitkään. Niin. Elikkä tässä olisi tämän päivän nellipläjäys heti aamusta. Siellä kulukulukulukuluku. Kulukulukulukuluku. Virtaa riittää vaikka kaikille muille jakka. Noin hienosti osataan mennä jo sohvalta alas. No ja sitten vie Veeralle vielä ruohoa. Kyllä. Neiti aurinkomansikka on tänään hyvällä tuulla. Tästä tulee hyvä päivä. Jee. Vielä vähän mopolla. Näin hyvä päivä. Hyvää huomenta vaan kaikille sinne teille muillekin ja mukavaa lauantaita.